olette olleet erittäin hyvin mukana. Me arvautetaan teitä vielä yhdellä biisillä. Vai voiko sanoa, että te meitä? Mitään yleensä bändillä on se ongelma. Siis meillä ei ole, kun me ei paljon keikkailla, mutta bändillä on vähän se ongelma, että yleensä puhutaan, että soittakaa se parannut. Se on vähän ollut sellainen juttu, että siitä aiheesta on takahuoneessa paljon keskusteltu ja sitten yksi päivä siitä tuli biisi. Ajattelin apua yleisölle takaisin, eli biisin nimi on Soittakaa Paranoid.